kolmes. Joi vihta. Joi sitjali okta. Kaikki joi vihtli okta. Kaikki tehdään käppiä. Me ollaan nyt paistunturin paliskunnassa ja me on Aikki Ari Heikki ja paistunturin paliskunnan poroisäntä. Täällä on nyt vasojen katselu. Meillä on erotukset, 4 erotus tälle talvelle. No, tähän asti näyttää kyllä ihan hyvältä. Hinnat on kohillaan ja vasojakin tuntuisi, ne on hyvässä kunnossa, porot. Valle Visa ja leikillään poroa täällä tundraporossa Karikasniemessä. Täältä lähtee käristystä filettä, paistin eri osia ja ihan kaikkea porosta. Onko nyt hyvä porovuosi? No täytyy sanoa kyllä, että ei erinomaisesta paljon puutu.